Jälleen aloitus, sen voittaa Kovalchuk ja sitten Kulikov, laukaus kimpoaa, ties kuinka monen kerran saksalaispelaajan mailaan. Lavely puolustaa, Kai Hospelt, jolla loistava paikka iskeä 2-0, kiekko kilahti silloin tolppaan. Kulikov, Marashov alueelle sisään, Kovalchuk ja Kovalchuk laukoo ja edessä on Lavely. Toisella puolella Nikulin, 2.20 väliaikaa jäljellä Kovalchuk ja Marashov. Venäjä kuormittaa valtavasti näitä tiettyjä kavereita, niin kuin tietysti pitääkin tässä vaiheessa ottelua. Ja Saksa kestää Patrick Reimer ja painaa sieltä keskeltä yksin karkuun. Ja Reimerko ratkaisee, kyllä! Patrick Reimer vetäisee siitä Venäjän kunniakujaa. Ja siinä näkyy, kun siellä Morozov ja Kaikorodov pelaavat ylipitkiä vaihtoja, niin Patrick Reimer lataa siitä keskeltä niin, että hulina kuuluu. Ja lyö Saksalle 2-0 ja lyö tämän turnauksen ensimmäisen jymypaukun. 17.53 peliaikaa käytetty ja Saksa johtaa ottelua 2-0. Ja katsokaa miten Reimer karkaa. Katsokaa miten Reimer karkaa siitä. Kerta kaikkiaan hän pyyhkäisee siitä Kaikorodovin ja Nikulinin ohi. Marashov, joukkueen kapteeni, jää asemalle täydellisesti seisomaan, kun Patrick Reimer, Düsseldorfin hyökkääjä, iskee 2-0. Ja peli on todella Saksalle tällä hetkellä kutkuttavassa tilanteessa. Pystyykö Venäjä nousemaan 2 maalin takaa jo asemasta? Tässä on ensimmäinen